Ilkka Herolla nyt on kausi avattu myös hiihdon osalta. Minkälaisia fiiliksiä jäi? No, pahallehan se tuntuu niin kuin aina, että ei sinällään mitään uutta. Että ihan niin kuin tuommoiseksi vitosen kisaksi, niin en ole tuloksia vielä, mutta niin kuin mitä tuossa nopeasti kuulin valmentajilta, niin ilmeisesti ihan hyvä veto, että ei niin kuin silleen mitään, en tietysti ollut mitään hirveitä odotuksia tai varsinaisesti mahdollisuuksia mihinkään ihmeelliseen tuossa, mutta tuota niin ihan hyvää otatusta. Huomenna tietysti sinun etu, kun hiihtomatka pitenee, mitä aseita tuohon mäkiosuudelle? Joo, ei varmaan mitään uutta ihmeellistä, että koitetaan kaivaa sitä samasta laarista mihinkä tähänkin asti, että jospa siihen nyt sitten huomenna jostakin löytyisi vielä vähän lisää, että jonkun rinkun rentouden ja yksinkertaisuuden kautta, että pääsis nyt eroon siitä fiiliksestä, tarvitsisi lähteä niinku parantamaan ja ylittämään itseä tuonne mäkeen, niin silloin se yleensä onnistuu paremmin kuitenkin.